Moikka! Nyt käsitellään semmoista aihetta, jonka mä tiedän olevan tosi iso haaste monille, ellei kaikille ratsastajille ainakin välillä. Ja tää on varmasti ihan kaikille ratsastajille kyllä tuttu juttu. Ja sehän on siis pomppiminen ravissa tai laukassa. Ja nyt mä ajattelin, että käydään läpi, että mistä se johtuu, mitä siinä tapahtuu, mistä se johtuu, kun se liike alkaa pompottamaan. Ja sitten mä ajattelin myöskin antaa muutamia vinkkejä sitten tämän ongelman korjaamiseen. Nyt mä voisin ensin vaikka esitellä itteni, eli mä oon Johanna Janatuinen, mä oon fysioterapeutti ja ratsastuksen opettaja ja tällä hetkellä vielä opiskelen myöskin eläinfysioterapeutiksi. Ja toki riippuu milloin sä katot tätä videoa, niin voi olla, että oon jo valmistunutkin, eli pystyn sitten hoitamaan sekä hevosia että ratsastajia myöskin. Jes, mutta nyt mennään siihen videon aiheeseen. Elikkä jos mietitään, että mitä siinä tapahtuu, kun me lähdetään pomppimaan joko siinä ravissa tai laukassa. Jos nyt ajatellaan, tehdään pieni tämmöinen demo nyt ensin. Eli jos ajatellaan, että tässä on nyt hevonen ja tässä on ratsastaja. Ja sitten senhän pitäisi mennä niin, että se ratsastaja seuraa sen hevosen liikettä. Näin. Mutta sitten kun se liike lähtee pompottaa, niin siinähän käy niin, että hevonen ja ratsastaja lähtee ylös, mutta sitten kun hevonen lähtee alas, niin ratsastaja jääkin vähän, että se hevonen heittää sen ratsastajan tänne ylös ja sitten ratsastaja tuleekin vähän viiveellä alas ja hevonen onkin ehkä jo tulossa ylöspäin, joten sitten se taas pompauttaa ratsastajan sieltä uudestaan ylös ja sitten siitä aiheutuu se pompotus. Ja sitten tietenkin mitä enemmän se rupeaa se liike pompottamaan, niin sen enemmän sekä ratsastaja jännittyy että myöskin hevonen jännittyy. Että toki sitten, jos ei ole ihan täysin pakko vaikka sitä harjoitusravia sitten väkisin mennä, niin sitten kannattaa, jos tuntuu, että molemmat vaan hirveästi jännittää ja hevonenkin vaan jännittyy koko aika enemmän, niin sitten ehkä kannattaa keventää ainakin välillä ja koittaa ehkä uudestaan sitten, kun se hevonen on kans vähän rennompi, koska se on aina vähän sellainen kierre sitten, mikä vaan pahenee ja pahenee, mitä enemmän molemmat jännittää. Mutta tosiaan mennään sitten niihin syihin, että miksi se ylipäänsä se pomppiminen sieltä tulee. Niin, no nyt jo käytiinkin itse asiassa tuossa vähän sen jo tuli esiin, eli se varmaan mikä on ainakin mun kokemuksen mukaan ehkä se pahin haaste, niin on se jännitys nimenomaan. Eli kun ratsastaja jännittää, niin ei pysty mukautumaan siihen hevosen liikkeeseen rennosti, joten silloin se sitten rupeaa se liike vaan enemmän ja enemmän pompottamaan. Ja sitten voi olla, että ei vaan ehkä osaa sitä oikeaa tekniikkaa, että millä tavalla siihen liikkeeseen pitää sieltä mukautua. Se oikeastaan kaikkein tärkein paikka, mistä meidän pitää löytää se liike on nimenomaan se lonkkien ja lantion alue. Ja jos ei oikealla tavalla osaa mukautua siihen liikkeeseen, niin siitä sitten voi aiheutua se pomppiminen. Ja tässä tietenkin ehkä kaikkein parhaiten pystyy auttamaan joku osaava istuntaan perehtynyt valmentaja. Ja ehkä suosittelisin käymään vaikka istuntakurssilla. Eli näillähän istuntakursseilla yleensä nimenomaan käydään näitä istunta-asioita ja sitten keskitytään niihin tarkemmin. Tai sitten, että meet ihan istuntatunneille, vaikka ihan yksityistunnillekin, niin silloin pystyy nimenomaan siihen sun haasteeseen sitten keskittymään. Koska ne yksilölliset ohjeet on tietenkin aina se, mikä kaikkein parhaiten toimii. Mutta joka tapauksessa mä yritän antaa pikkasen vinkkejä, millä sä ehkä pystyt tätä tilannetta helpottamaan. Ja mä annan tuossa vähän myöhemmin vielä sellaisen vinkin, mistä mä voin lähestulkoon luvata, että on apua aika moneen muuhunkin juttuun itse asiassa. No sitten se pomppiminen voi johtua, tai ainakin sitä voi pahentaa myöskin se, että ei ole ihan tarpeeksi liikkuvuutta nimenomaan siellä lonkkien ja lantion alueella, koska se on nimenomaan se paikka,
niin kuin jo tuossa aikaisemmin sanoinkin, että mistä meidän pitää kaikkein eniten ehkä pystyä siihen hevosen liikkeeseen mukautumaan. Jos siellä ei ole tarpeeksi sitä liikettä, liikkuvuutta, tai sitten, että siellä on vähän epäsymmetriaa tai muuta sellaista, niin se saattaa sitten vaikeuttaa huomattavasti sitä hevosen liikkeeseen mukautumista. Toinen juttu on myöskin puutteellinen keskivartalon tuki. Eli me tarvitaan yllättävän paljon sitä voimaa sieltä keskivartalosta ratsastaessa. Ja se korostuu tietenkin, mitä isompi liike hevosella on. Et jos hevosella on vaikka tosi iso pompottava ravi, niin ainakin itse olen huomannut, että silloin kyllä ihan todella tarvii niitä vatsalihaksia ja keskivartalon lihaksia tosi paljon. Ja olen myös huomannut sen, että ihan huomattavasti helpottuu se isompi liikkeisen hevosen ravissa tai laukassa istuminen sitä myötä, mitä paremmaksi ja vahvemmaksi mä oon mun keskivartalon saanut. Eli mä oon melko yliliikkuva, eli mun keskivartalo menee tälleen spagettina, jos mulla ei oo siellä tarpeeksi voimaa. Ja sitten taas, jos mulla ei oikeesti oo sitä voimaa, mutta mä yritän väkisin sieltä niinku jännittää ja saada pidettyä sen paketin kasassa, niin siitä taas sitten aiheutuu se, että mä oon hirveän kireä ja jännittynyt ja sit mä en taas sen takia pysty mukautumaan siihen liikkeeseen. Mut sitten kun mulla on ja oon saanut vahvistettua niitä keskivartalon lihaksia tarpeeksi, niin sit sitä asiaa ei oikeastaan tarvii edes miettiä. Elikkä se vaan niin kuin itsestään toimii ja se keskivartalo ja koko kroppa on paljon jäntevämpi. Joten silloin se on paljon helpompi vaan siellä olla ja pysyä ilman, että oikeastaan tarvii edes keskittyä siihen asiaan niin paljon. Eli suosittelen ehdottomasti treenaamaan sitä keskivartaloa. Ja mä annan itse asiassa tuossa vähän myöhemmin vielä vähän lisää sitten vinkkejä myöskin, että mitä muuta kannattaa tehdä. No sitten yksi juttu, mistä on ollut sekä itselle että myöskin monille mun oppilaille ihan tosi paljon apua ja jotkut on saanut ihan mielettömiä aha-elämyksiä näiden avulla nimenomaan siihen hevosen liikkeeseen mukautumiseen. Ja se on nämä Franklin-pallot. Aika monet istuntaopettajat, ohjaajat, esimerkiksi centered riding-ohjaajat, ja muutkin käyttää näitä palloja, itsekin käytän näitä tosi paljon, nimenomaan siihen, että ratsastaja saa sitä fiilistä, että millä tavalla sieltä lantiosta pystyy siihen hevosen liikkeeseen paremmin mukautumaan. Se on tosi vaikea selittää, että miten ne auttaa, mutta se nimenomaan vaikuttaa hermostoon. Ja näitä kannattaa ehdottomasti kokeilla osaavan ohjaajan opastuksella ensin, mutta toki näitä voi sitten itsekin kyllä käyttää. Ja mä voisin ehkä tehdä jonkunlaisen demovideon jossain vaiheessa näiden käytöstä sitten, kun vaan kerkeen. Mutta nämä on todellakin, tekee kyllä nimenomaan taikoja aina välillä ratsastajan istunnalle, sen huomaa vaan uudestaan ja uudestaan. No sitten vielä niitä vinkkejä. Mä näytän tuossa ihan lopuksi ihan hevosen sellaista pari semmoista harjoitusta, mistä saattaa myöskin olla hyötyä. Mutta mitä sä voit tehdä ihan muualla kuin hevosen selässä, niin se keskivartalon vahvistaminen, mistä olikin jo puhetta, se on ihan oikeasti tosi tärkeä juttu. Ja se on ihan tutkimuksissakin todettu, että ratsastajan keskivartalon lihakset ei ole ehkä ihan niin hyvässä kunnossa, mitä pitäisi olla. Joten niitä kannattaa ihan todella treenata. Mulla on itse asiassa täällä mun YouTube-kanavallakin jonkun verran vinkkejä siihen keskivartalon treenaamiseen. Ja sitten, sori, nyt tulee mainos, mutta yrittäjän pitää elää jollain. Elikkä tsekkaa myös mun verkkokurssit, koska siellä on myöskin tosi paljon nimenomaan näihin juttuihin sitten apua. Ja sitten se liikkuvuus, nimenomaan lonkkien liikkuvuus ja lantion alueen
liikkuvuus on niitä juttuja, mihin ainakin kannattaa keskittyä, koska se on just se paikka, mistä meidän pitää päästä sinne hevosen liikkeeseen kaikista eniten mukautumaan. Ja sitten tosiaan vielä tietenkin ne istuntakurssit ja istuntatunnit ja ihan se jo, että pyytää siltä omalta opettajalta tai valmentajalta apua, jos tuntee, että sen oman istunnan kanssa on haasteita. No nyt sitten vielä se mun kaikkein paras vinkki. Tää on semmonen juttu, mikä helposti unohtuu, tai ei se ikinä koskaan ihan täysin ehkä unohdu, koska silloin me kupsahdettaisiin varmaan sieltä hevosen selästä alas. Mutta se on hengitys. Elikkä kannattaa keskittyä ihan oikeasti siihen hengitykseen, koska helposti siellä saattaa siinä ratsastaessa käydä niin, että joko vähän niin kuin pidättää hengitystä enemmän tai vähemmän, tai sitten, että hengittää ihan tosi pinnallisesti vaan tänne rintakehän yläosaan. Eli kannattaa keskittyä siihen, että hengittää rauhallisesti ja hengittää tänne syvään. Mikä kenellekin nyt sitten on se kaikkein paras mielikuva, että onko se, että hengittää tänne alavatsaan, tänne kylkiin, alaselkään, tai vaikka ajattelee, että hengittää ihan tonne varpaisiin asti, mikä ei tietenkään ole mahdollista, mutta ihan mielikuvana saattaa toimia ihan hyvin. Ja yleensäkin erilaiset mielikuvat usein saattaa auttaa sitten siihen, että löytää sen oikeanlaisen oikeanlaisen liikkeen siihen hevosen liikkeeseen mukautumiseen. Tulipa nyt vaikeasti vähän sanottua, mutta ehkä se idea tuli kuitenkin selväksi. Sitten mä vielä pieni juttu siitä keskivartalon käytöstä siinä, no erityisesti no oikeastaan sekä harjoitusravissa että laukassa. Elikkä tää kohta nimenomaan, kun me ollaan menossa sinne, tai hevonen menee ylös, ratsastaja menee ylös, mutta sitten tää kohta, missä hevonen lähtee alas ja sitten ratsastaja ei välttämättä pääsekään alas sen hevosen mukana, niin tässä mua ainakin auttaa tosi paljon, että mä ajattelen, että mä ikään kuin mun vatsalihaksilla vähän niin kuin painan tai vedän tai imen itteeni sinne satulaa kohti. Tietenkään me ei haluta myöskään hirveän niin raskaasti istua sinne, että me lytistetään se hevonenkin, mutta mua ainakin auttaa se, että vähän niin kuin ikään kuin imisin itseäni sinne kohti satulaa, vaikka tietenkään se nyt ei ole mahdollista, mutta jälleen mielikuvana se saattaa toimia. Koska se on just nimenomaan tämä kohta, missä mun kokemuksen mukaan kaikkein eniten niitä vatsalihaksia tarvii. Tämä kohta, missä me päästään tai yritetään päästä sen hevosen mukana sinne alas silloin, kun se menee alas, jotta sitten pysytään koko aika siinä pehmeästi siinä hevosen liikkeessä mukana. Mitäköhän oli vielä? No niin, mutta siinä varmaan oli kaikki tärkeimmät jutut, mitä mä nyt muistin sanoa. Ja nyt mennään vielä katsomaan pari harjoitusta sitten, mitä voi kokeilla hevosen selässä, jos se on toki turvallista ja se tilanne on sopiva. Tulikohan tästä nyt kauhean pitkä video? Toivottavasti jaksoit katsoa loppuun asti. Ja nyt mennään sitten sinne kentälle ja hevosen selkään vielä. Eli sitten muutama harjoitus vielä, mitä voi hevosen selässä kokeilla. Tässä on nyt ensimmäinen. Mä näytän nämä sekä laukassa että tuossa myöskin ravissa. Mutta laita käsi tuohon lonkkanivelen kohdalle, eli tuohon noin niin kuin nivustaipeen tuohon sivuun. Ja ihan vaan, että sä hahmotat sen paikan, mistä sitä liikettä pitäisi eniten tulla. Eli sieltä lonkkanivelen alueelta. Muistat hengittää ja pitää hyvä ryhdi ja ylävartalon pystyssä katsoa eteen, vaikka mä en nyt näköjään katso eteenpäin tuossa vaan jonnekin ihan muualle. Näin. Sitten seuraava harjoitus. Sieltä tullaan. Eli käsi ylös suoraan tonne taivasta kohti. Tämä on tosi hyvä usein syventämään istuntaa, että päästään lähemmäs sitä hevosta istumaan, mutta toisaalta myöskin sitten ryhdistämään tuota yläkroppaa ja myöskin
ehkä auttaa löytämään, jos vaikka toinen istuiluu joskus hukkuu. Valitettavasti vähän sumenee toi kuva, mutta ehkä siitä nyt saa kuitenkin sen verran selvää. Ja sitten tulee vielä yksi. Eli otat kiinni tuosta satulan etukaaresta. Elikkä, ja pikkasen niin kuin vedät ittees sinne kiinni satulaan. Eli se hevosen liike ei pääsekään heittämään sua sieltä ylös. Ja silloin ehkä sun on pakko vähän löytää sitä liikettä sieltä lonkasta ja lantion alueelta. Varo, että et vedä niin paljon, että vedät selän notkolle, vaan koetat säilyttää sen lantion siellä suht neutraali asennossa. Kevyesti vaan vedät ittees sinne lähemmäs satulaa. Ja sitten kun irrotat, niin sitten vaan koetat niinku pitää sen saman fiiliksen, mikä sulla oli siinä, kun pikkasen otit tukea sieltä etukaaresta. Näin, mä tosiaan hidastin noin videot, kun mulla oli sen verran lyhyet pätkät, niin kerkeen tässä kunnolla sitten kanssa kertoa, että mitä ollaan tekemässä. Näin. Ja sitten samat jutut vielä kans ravissa. Eli tässä on nyt eka taas tämä, että pidetään sieltä etukaaresta kiinni. Tällä hevosella ei ole mikään hirveän iso liike, joten mä en siellä hirveän paljon pomppis, vaikka yrittäisinkin. Mutta silti tässä huomaa, että mulle helposti tulee aika paljon tonne selkärankaan liikettä. Ja se tietenkin sitten vielä korostuu enemmän, jos on vielä isompi liikkeinen hevonen. Ja tässä sitten taas käsi tuolla lonkan lantion kohdalla. Ja sitten vielä toi käsi tonne kohti taivasta. Tai maneesin kattoa, tai missä nyt ikinä sitten ratsastatkin. Ja kannattaa tosiaan kokeilla vähän näitä eri harjoituksia, että se on sitten tietenkin yksilöllistä, mikä kenellekin parhaiten toimii ja mistä sitten ehkä saa sen fiiliksen sieltä parhaiten, mitä pystyy sitten hyödyntämään. Muista tosiaan aina sitten turvallisuus.